4, 3, 2, 1. Mennään 5. Oikein helppo yli. 121. Lyhyt oikein K yli betoni putoo. 3. Vasen eri aukee betoni. 100. Oikein helppo miinus. 3. Vasen helppo yli pidä. 2. Risteys oikein tiukka betoni ahdas. Betoni ahdas. 3. Vasen eri yli. 4. Lyhyt oikein K pidä. Eli lyhyt oikein K pidä ja vasen M pidä. 1 oikein K betoni. Aukee heti. 3. Vasen helppo yli paha suppu. Ja sido oikein helppo miinus lopussa yli. 1 pitkä vasen M kirraa. Jatkuu 2. Vasen eri miinus. 5. Puoli lyhyt, puoli pitkä oikein tiukka pyöreä. 1. Vasen M yli. 4. Pitkä oikein K kirraa. Pyöreä 3. Vasen K pyöreä suppuun. Ja oikein eri aukee 9. Vasen täys. 5. Vasen M kirraa. 2. Nyppy vähän vasemmalle. 6. Ei jumala, soi nuottivirhe kuule. Sattuko? Ei, kaikki on